Niina Alahuntula, toimittava johtanalla viidetystä, aikataulu 11.11. Also die hat aber nicht angehalten. Die ist nur langsam geworden, hat den Kopf runtergeschlagen und plotsch. Ihana Kaisa. Vitsi, täällä on vaikeet zoomat, kun yhtäkkiä sit zoomaa ihan täysillä. Se sit kuuluu kaikki. Oi hitsi. Herregud. Eve. Oho. Koska? Koska alkaa uusinta? Vaikka se Mihin se oikein meni? Voiko se tulla laivaihdossa? Joo, se tyttö ei pysy oikein kyydessä. No se on tää iso kenttä. Isonne kisoja. Se käytetään Joo. Joo. Moi. Ei. Eikä. Tosi harmeisa kenkäjuttu, että vähän jää enskättää se luokkaan. Se on niin herkkä, että se voi vähän laittaa. Niin se oli siis. Joo, mä näin Hirvekä mä taas kato se zoomasin. jäi niin takajalan päälle. Taas. Se lähti oikaisen aika voimakkaasti tänne sarjalle ja siinä oli varmaan kuoppa vaikka sutiin kaarteen. Niin se oli tämmöinen vähän löykkynä. Ei se, niin se Maija, se piti näistä. Hyvä Kaisa! Se piti sen näin, eli kun viri niin tavallaan se hokasti heti, että alkoi uusinta, niin kädellä mennä.